Mutta usein kysytään, minkä takia mä olen demari. Kuulun tämmöiseen auringonlaskun puolueeseen, joka nykyään varsinkin tuntuu, että hoippuu jo ihan haudan partaalla. No, Gallup-kannatus tulee ja menee. Mä olen demari sen takia, mitä se puolue on tehnyt viimeisteen 100 vuoden aikana. Se, mitä Suomi on nyt, on hyvin pitkälle sosiaalidemokraattisen ajattelun seurausta. Se, että jokaisella on mahdollisuus kouluttautua. Meillä on hyvät työsuhteet, hyvät työedut, kohtuullisen mukava elämä. Jokaisella on mahdollisuus täyttää se oma potentiaalinsa tässä yhteiskunnassa. Tämä ainakin on ollut. Nyt mennään vähän huonompaan suuntaan. Mutta tämäkin puolue tulee vielä nousemaan uudestaan. Mä haluan olla sitä hommaa rakentamassa ja mä uskon, että mä pystyisin antaa sille porukalle aika paljon lisää sielua, tahdonvoimaa, näkemystä ja aloitekykyäkin. Mä en ole mikään demari Jeesus, niin kuin jossain lehdissä on jo otsikoitukin. Olen saanut hyvin kannatusta varmaan sillä, että olen yrittänyt rehellisesti ja suoraan sanoa myöskin ne ikävät asiat.